Saisiko sen näkyviin vielä sinne? No niin, ja A. Alicante, eli 1 A ja 1 B:lle piste. Hienoa. Sitten seuraava kysymys liittyy Abien vanhojen jatkoihin viime vuodelta. Eli kuka siellä meidän vanhojen jatkoilla on esiintynyt? A. Jesse Kolari, B. Ei kukaan, C. Kledos vai D. Lassi Kuhlman? Saattaa olla 2 vastausta tai 3 tai 4 tai vaan 1 tai ei mitään oikein. No niin. Ja nyt löytyy kaikilta vastaukset. Oikeat vastaukset siis on A. Jesse Kolari ja D. Lassi Kuhlman. Ei mennyt kelläkään oikein. Onko se? Ei, kun molemmat piti olla. Ai. Siellä ei tullut pisteitä. No niin, ja sitten, mihinkä kappaleeseen vanhat 2024 päättyy? A. Cha Cha Cha, B. Tää valssi, C. Voitolla yöhön, D. Reiluola. No niin, ja siellä taitaa olla vain 2 oikein, eli 2 B:lle ja C:lle pisteet. Eli voitolla yöhön se oli. Äskenkin se tossa soi. Hyvä. Sitten seuraava kysymys. Mikä meidän abihupparien logossa on? A. YO-lakki, B. Erään K18-juoman logo, C. Nalle vai D. Meidän lukion logo? Ja täältä tulee taas pari oikeaa vastausta. Eli siitä kaikille... Saisiko oikea vastauksen? Joo. Aha. Oikea vastaus on siis A. YO-lakki ja pisteet menee 2 B:lle ja 2 C:lle. Hienoa. No niin, ja sitten tämmönen hauska kysymys, että kukas meistä aveista on rikkonut tuossa uutena vuotena ikkunan tuolla tahkolla? Siellä olisi Tomasta ja Aatua ja Juhoa ja Jesseeni. Eli Teittisen Tomas ja Aatu Tuominen ja Juho Vääränä ja Jesse Kolari. Kuka näistä on rikkonut ikkunan tahkolla mökillä? Näyttäisikö kaikki sieltä vastaukset? No niin, ja 1 meni oikein, eli sinne 2 B:lle. Jessehän se oli. Tuliko Jesse iso lasku? Missä Jesse istui? Onko Jesse naamioitu? Mutta paljon oli lasku, haluatko kertoa? No, ei se paljon, ei. No niin, rahamies. Sitten päästään jo toiseksi viimeisen kysymyksen pariin, eli kuka abi on kiljukeisari? A. Arttu Aholainen, B. Ville Tikanmäki, C. Siiri Kinnunen vai D. Senni Juvonen? Isä on tullut. Ja pari oikeaa vastausta löytyy. Oikea vastaus on siis A. Arttu Aholainen ja pisteet menee 1 C:lle ja 2 B:lle. Hyvä. Ja nyt sitten on, eikö tämä meidän pikakysymys on, ja sitten täällä tämmönen, että kuinka monta poikaa tuolla meidän 3B-luokalla on? Onko siellä 3, 1, 2 vai 5? Eli A3, B1, C2 vai D5? No niin, sieltä taisi tulla 1 oikea vastaus, eli 1 B:lle C2 poikaahan siellä. Missäs meidän B-luokan pojat on? Nostakaa kädet ylös.